Elonkirjo eli luonnon monimuotoisuus on kaiken elämän edellytys. Ihminen on riippuvainen ekosysteemien toiminnasta ja ekosysteemien toiminta riippuu monimuotoisuudesta. Maaseudun tulevaisuus ja maapallon tulevaisuus ja miten siihen voi vaikuttaa, niin ratkaisuavaimet on nimenomaan maan ja metsäomistajilla. Eli mä aina ajattelen, että viljelijällä ja metsäomistajalla on valtaa. Näin on mitä suurimmassa määrin, että viljelijä ei ole ongelma, vaan ratkaisu. Me ollaan Kviidian maatilalla. Tämä on Suomen vanhin kartano ja tämä on nykyään meidän kokeilutila ja tutkimustila Itämeri-ystävälliselle, ilmastonmuutosta hillitsevälle ja biodiversiteettiä lisäävälle maa- ja metsätaloudelle. No täällä yritetään kaikin keinoin kehittää maa- ja metsätaloudesta sellaista, että se ei ainoastaan olisi jollain tavalla kestävää, vaan se samalla kun sitä harjoitetaan, niin myös parannetaan luonnontilaa. Eli meillä on erilaisia tutkimushankkeita. Me tutkitaan maaperän hiilivaraston muuttumista ja miten sitä voidaan lisätä. Sitten me tutkitaan pellon aiheuttamien pienhiukkasten vaikutusta pilvien muodostukseen ja sateiden muodostukseen. Ja sitten ihan käytännön toimimme. Tehdään rotaatiolaidunnusta, eli kehitetään yhteistyötä märehtiöiden kanssa niin, että ne itse asiassa auttaa nopeammin kasvattamaan hiilivarastoa. Me myös kehitetään sitten peltometsäviljelyä täällä, koska sekin on tiedetty, että se on hyväksi ekosysteemille ja auttaa myös näissä jo nyt ilmastonmuutoksen tuomissa ääriolosuhteissa. Metsissä me ollaan siirrytty jatkuvapeitteiseen kasvatukseen, eli kaikki mitä me täällä tehdään maa- ja metsätalouden kanssa, ne on semmoista ekosysteemilähtöistä. Meillä on ihan niin sanottu perusbioenergialaitos, minne menee kaikki orgaaninen jäte ja siitä tulee sitten biokaasua. Mutta sen lisäksi meillä on patentoitu menetelmä ja meidän perustuman bioenergiayrityksen Q-Powerin laboratorio ja tuotekehityspaikka täällä ja myös reaktorit. Eli me tehdään hiilidioksidista ja vedystä mikrobien avulla metaania. Se tarkoittaa sitä, että kun meidän se tavallinen biokaasulaitos tuottaa bioenergiaa eli biokaasua, mutta samalla syntyy aina kaikissa biokaasulaitoksissa 40% hiilidioksidia. Niin tämä hiilidioksidi me ohjataan mikrobeille ruuaksi ja ne yhdistää sen vetyyn ja tekee sitä uusiksi metaania. Eli se lisää bioenergian saantoa tuplasti. Se on aika kovassa nousussa nyt, koska se on paitsi bioenergian tuotantomenetelmä, niin myös hyvin kustannustehokas uusiutuvan energian varastointimenetelmä. Täällä tilalla tietenkin pyritään toimimaan omavaraisesti energian suhteen ja mehän ollaan jo kohta yli oman energian tuottava. Suuressa mitassa niin tarkoitus on korvata fossiilista polttoainetta mahdollisimman paljon uusiutuvilla ja mahdollisimman kustannustehokkaasti. Pakkohan meidän on tehdä kaikkemme, koska seuraavien sukupolvien täytyy saada nauttia Suomen luonnosta ja ylipäätään elinkelpoista maapallosta. Maapallohan on jo nyt typpiähkyssä ja fosfori on rajallinen luonnonvara. Ei ole hirveästi järkeä käyttää neitsellisiä lannoitteita, kun kierrätysravinteitakin on saatavilla. Me ollaan täällä sitten ruvettu kunnostamaan peltoja. Pellot oli vähän tiivistyneet ja aika semmoisessa monokulttuurissa ja torjunta-aineilla ja keinolannoitteilla viljellyt, niin me ollaan sitten käännetty sitä niin, että siihen on parannettu lajirunsautta pellossa. Sitten on jatkuvapeitteinen kasvipeite ja sitten on nämä kierrätysmaanparannustuotteet, joilla on ollut kyllä aika ratkaiseva merkitys siihen, että se maaperän kunto on lähtenyt parantumaan niin nopeasti. Mutta kyllä se maatilalla näkyy, että kaikki tietää, miten keinolannoitteiden hinnat on koko ajan noussut ilman näitä kansainvälisiä konflikteja ja sotiakin. Kyllä se näkyy myös siinä, että silloin kun käytetään orgaanisia lannoitteita ja maanparannuskuituja, niin silloin se maaperän kunnon paraneminen näkyy aika nopeasti kasvukuntona. Ja sehän on viljelijän kannattavuudelle täysin keskeistä. Maaperä on kyllä viljelijän tärkeä investointi. Ja onhan se jo monissa tutkimuksissa todettu, että elonkirjo on myös tuottavuuden kannalta keskeisin tekijä. Eli elonkirjo tuo sitten resilienssiä sinne järjestelmään, eli sietokykyä sään ääriolosuhteille, taudeille. Kyllä niihin niin kuin luonnosta ja luonnon monimuotoisuudesta se paras lääke löytyy. Voi lähteä liikkeelle pienin askelin, tehdä jotain, vaikka lisätä kerääjäkasvin peltoon ja siitä lähteä rakentamaan sitä jatkuvaa kasvipeitettä, monipuolisuutta, viljelykiertoa, ottaa kierrätyslannoitteita käyttöön. Se on usein semmoinen polku, josta ei haluakaan tulla takaisin, kun sen huomaa, että se parantaa kannattavuutta ja parantaa tulosta ja ei siitä mitenkään huono mieli tule, että on osana ratkaisua eikä sitten siellä toisella puolella.